Tervetuloa pommijätkien pariin. Morjes. Tänään meillä on aiheena betoni. Tää on ensimmäinen meidän betonikuution räjäytys. 3, 2, 1. Betonihan tosiaan on maailman käytetyin rakennusaine ja sitä menee joka ikinen vuosi noin 2 kuutiometriä jokaista ihmistä kohden. Mut jo muinaisessa Roomassa onnistuttiin valmistamaan betonia tulivuorituhkasta. Ja Rooman Pantheon temppeli on maailman tunnetuimpia betonista tehtyjä rakennuksia, joka on vielä jopa pystyssä. Ja tää rakennus on yli 2000 vuotta vanha. Betonia alettiin käyttämään uudestaan 1800-luvulla, jolloin keksittiin Portland-sementti. Ja 1900-luvulla tämä käyttö laajeni todella nopeasti. Ja tämä Portland-sementtihan on maailman yleisin sementtityyppi. Raudoituksia alettiin kokeilemaan betonin kanssa 1800-luvun puolivälissä. Tieto siitä, että rautaa ja betonia pystyy käyttämään rakennusten runkomateriaalina, levisi 1900-luvulla Pariisin maailmannäyttelyssä. Tämän jälkeen alkoikin Helsinkiin tulemaan uutta betoniarkkitehtuuria edustavia rakennuksia, kuten Stockmanni, eduskuntatalo ja rautatieasema. Ja myöhemmin sitä alettiin käyttämään myös muissa kauniissa kesäkaupungeissa, kuten Kouvola. Suomen ensimmäinen teräsbetonisilta on rakennettu tänne Orimattilan Tönnöön. Silta on muuten edelleen käytössä ja silta rakennettiin 1911. No niin, mutta siinähän tulikin hyvä annos historiaa, mutta ennen kuin lähdetään itse betonia valmistamaan, niin käydäänhän sitä läpi, että mitä se oikeastaan on. Betonin pääraaka-aineethan on kiviaines, sementti sekä vesi. Tämä kiviaines on noin 70% tästä meidän betonista ja sen raekoko vaihtelee siinä aina 0,02 millistä 16 millin saakka. Ja sementin tehtävähän on siis sitoa nämä meidän ainesosat yhteen ja saada aikaan reaktio, joka johtaa betonin hallittuun kovettumiseen ja kuivumiseen. Ja seuraavaksi lähdetäänkin käymään perustavan työmaalla, jossa onkin just toi betonin valaminen käynnissä. Menee sisäpuolelle, toinen ulkopuolelle ja kun rautaa kiinni. No niin, eli tänne valetaan siis. Ei me sinne mitään valeta. Laitetaan tuonne väliin mieluummin. Tuonne väliin? No sinne no väliin. No niin, sinne tulee perkele. Perkele porvoolainen. Siellähän se oli. Tosiaan mä otan tänne tämmöstä rautatuet molemmin puolin. Kun valetaan betonia tähän muottiin, niin ei pääse leviämään sitä paineesta ja painosta, mikä sinne tulee. Eikä nää tulee tukemaan tätä perustusta. Kuusi kuudet pärjää työmaalla. Hyvin. Hyvin pärjää. Kyllähän sä nää. Hei, voiko nää kova on tahti. Yhtä kova kuin nää. Jäs merkkailet siihen. Vähän korkoja valmiiksi. Osaa suunnilleen. Pistää oikean verran betonia sitten. Ei turhaa tuu liikaa. Massaa menevän muottiin ja täällä sulla on melkoisen juoksevaa tavaraa. Niinhän se. Kun betoniauto saapuu paikalle, niin alkaa tosissaan tapahtua. Kuorman jos täysin pumppaa, niin 5-10 minuuttiin. Betonipumput ovat todella tehokkaita ja pumppua säädelläänkin kohteen mukaan.
Ja mikäli operaattori laittaisi täyden syötön päälle, joka on muuten 160 kuutioita tunnissa, niin puinen sokkelimuotti ei sitä kestäisi. Eli toinen auto peruutettiin tämän ensimmäisen auton kourulle. Ja nyt ei muuta kuin lasketaan betonit sinne ja ei muuta kuin letkuu painetta. Tälle perustustyömaalle betonia meneisi 13 kuutiota ja 20 minuutin päästä muotti onkin jo täytetty. Täyttövaiheessa betoni tullaan myös vibraamaan tärysauvalla, jotta siitä saadaan ylimääräiset ilmat pois ja betoni valuu varmasti muottiin tasaisesti. Lopulta betonin pinta hierotaan sileäksi ja tarkistetaan sokkelin korko. Nythän meillä ei oikeastaan sitten ole muuta kuin kundit hiertää tuon yläpinnan tasaiseksi, johon on helppo asentaa talopaketti ja sitten nyt tälleen kylmillä pakkaskeleillä kun ollaan, niin roikka pistetään tulpparasiaa kiinni ja siellä menee lämpölanka tuolla valuskiertää kahdessa kerroksessa ja pitää massan lämpöisenä ja se lähtee sieltä sitten lujittua. Mut tosiaan me haluttais meidän pommipuistoon valaa tämmönen kuution muotti. Joo. Ja sen keskelle dynamiitti. Eiköhän me saada se järjestyä, koska sitä tehdään. Perustava piti lupauksensa ja toimitti meille seuraavalla viikolla kuution betonia. Meillä oli meinaan pitkään hautunut ajatus siitä, että miltä näyttäisi, jos kuution sisään olisikin haudattu dynamiittipanos. Kuinka paljon räjähteitä betonin sisään laitettaisiin, jäi vielä hetkeksi odottamaan vastausta. Nyt ollaan oikeesti tosi vakavan paikan äärellä, nimittäin ei ole mikään leikin asia räjäyttää kuution betonilohkaretta. Kyllä, me on nimittäin tässä kuution sirpale granaatti, johon tuo laittaa 2 kiloa dynamiittia. Ja voitte vaan miettiä, kun se paineistuu täällä kuution sisällä, että kuinka saatanan kovaa nämä kivet lähtee niinku joka suuntaan. Kyllä. Ja nää saattaa lentää tää kiven murikoita jopa satojen metrien päähän, mikä on äärimmäisen vaarallista. Ja pistiin tohon kanssa toi matkailuvaunu demonstroimaan meille sitä, että sitten kun kiviä lentää, niin me nähdään vähän sen voima, että millä teholla betonimöhkäle lävistää meidän vaunu. Sit ventäis ja muistakaa, niin kauan kun ympärillä ropisee, ei oo mitään asiaa tän meidän suojan ulkopuolelle. Tää on ensimmäinen meidän betonikuution räjäytys ja lähetään. 3, 2, 1! Mä sanoin, että yhden kerran. Joo, yksi osu. Yksi osu. Ja se oli just tuli tähän mun selän taakke. Tosta kai se jotain ylittää. Hei, mä veikkaan, että tolle puolelle voidaan kyllä mennä jo. Voi hitto mun jalat oikein, tarvitsi olla niin jännä. Kattokaa matkailuvaunua. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä täällä on käynyt? We'll be right back.
Eli tämmönen tipahti tohon suojaan. Kyllä tääkin, jos tänne golfpallon kokoinen, kyllä tekee kipeätä, kun sen tuolta asti linkoo. Miettikää, kuinka kovaa tämmönen menee tuon asuntovaunun kylkeen ja kuinka paljon se on mennyt kumoa koko kärry. Okei. Jos tää kaataa takas. Vois kaataakin. Okei, mä en olisi ikinä uskonut, että tää kärry kaatuu. Näihin kuviin ja tunnelmiin on aivan sikaupeeta lopettaa näinkin eeppinen jakso betonista. Jep, nythän alkaakin aiheesta olla tietoa historian puolelta, sille rakentamisesta ja lopuksi vielä tämän betonin murskaamista uusiokäyttöön pommijätkien tyyliin. Ja koska sä tykkäsit tästä jaksosta, voisin veikata, niin tilaa tietenkin tää jäätävän superhyvä kanava. Muista antaa myöskin sitä yläpeukkuu. Ja kirjoittaa tohon alle, mitä haluut, et tehdä ensi kerralla. No, ei muuta kuin sillä tällä kertaa morjesta! Morjesta!